No niin, hei ja tervetuloa seuraamaan. Pelataan Silent Hill. Viime jakso... No, Silent Hille. Jatkuu. Me ei saatu paljon mitään aikaiseksi. Me saatiin yksi tällainen laatta ja me löydettiin... videonauhuri. Kuten tuossa näkyy. Ja todellakin... meidän tehtävä on etsiä tällaisia... Tällaisia... Mitä nyt on? Tällaisia laattoja. Me ollaan löydetty... meillä on kaksi, joo. Meillä on kissalaatta. Cheshire Cat. Okei, kun on viisa ihmemaa. Joo. Mock Turtle. Elikkä... Se muuten, niinku... Niillä oli jo... yksi ekoista pusleista oli se, että piti löytää ne... mikä ne oliko se leijona... Leijona, kirvesmies ja... variksen pelätin ne avaimet. Niin, se oli niinku Wizard of Oz-referenssi, ja tässä on nyt noi Liisa Ihmemaa-referenssi. Et, meidän, joka on aika siisti itseasiassa. Ja pitää nyt, ja meidän pitää nyt tosiaankin, etsiä noi kaikki. Niitä taisi olla, niitä on yhteensä 8, mutta, ehkä minkälainen kartta tässä on? Aja, okei, meillä on vielä mitu alas. Niitä on yhteensä 8, mutta 3 on jo valmiiksi paikoillaan. 4 on valmiiksi paikoillaan ja 4 meidän pitää etsiä. Ja meillä on niistä 2, eli meidän pitää etsiä 2. Kauhe matemaattinen laskutoimitus. Ja varmaan tuolla on joku... Tossa on tommonen tohtori. Skalpelli kädessä heiluu. Hei hei! Ai mä luulen, että toi oli se... He's nothing compared to Harry Mason. Oi! Naisten... Ehkä mun pitäis lopettaa toi. Porukat saa niinku vähän väärä käsityksen musta. Joo, ja jos mä vaikutan vähän hassulta ja hyperolta tänään, niin... Tai tässä jaksossa, koska... Mä oon nyt viimeiset... Niinku, koska mä oon pelannut tätä tässä sessiossa, niin... Nää viimeiset... Tai tää ja viimeiset 3 jaksoa on tehty... Saman päivän aikana. Ja mä aloitin tekee ne kello 12 ja kello on nyt... No, 10:50. No hetkinen, onks... Niinku siinä oli toi valmistelui vielä. Kaikkea tollasta. Skalpilla heiluu tään. Se on niinku hyytelö. Onks toi... Mit... Mä en aina huomannu. Onks toi niinku... Täältä joku pääkallo toi. Näettekö te? Joo. Siis tää on huomattavasti helpompi, siis niin kuin ei niin vaarallinen paikka kuin toi koulu, koska tää noi viholliset on sellaisia, että sä pystyt oikeesti osumaan niihin. Kun taas koululla ne tutorit on, siis ne oli sellaiset, ei niihin osu. Siis sun piti olla niinku tyli mestari Silent Hill -pelaaja. Tai ylipäätänsä tällainen kauhupeli. Pelaaja, et sä pystyt edes osumaan niihin. Ja tää on varastohuone, jossa ei ole mitään käytännöllistä. No, on se sinänsä, jos on pakko niin kun, sellainen ylimääräinen storage room, jos pitää mahtua. Ja yksi asia, mitä mä todellakin tykkään tässä pelissä, on se, että Harry Mason tekee niin kun, sitä mukaan merkintöi, miten sä niin kun, etenet tässä pelissä. Tuon karttaan siis. Ui, mä katsoin, mikä toi oli. Ei se ollutkaan mikä. A handgun bullet. Kuinka paljon meillä muuten on niitä? 100. A shotgun shell sense. No vois vaihtaa ihan huvipuoksi. Tai sit vois ottaa ihan tällaisen miiliasen. Tai ottaa ihan puukoneet niinku handicapiksi. Mä voisin muuten näyttää teille ihan huvittavan jutun. Täällä on nämä kontrollit, tai optionsit, niin
jotkut kutsuu tätä niinku secretiksi, mut mun mielestä se ei niinku loppujen lopuksi oo. Mut on se tavallaan. Et tota... Sitä huittaa, et sä pystyt niinku kieli... Kielikin on tuolla niinku, et language English. Sä pystyt vaan vaihtaa se, mut ei se anna. Niin... Tässä on niinku näin. Tääkin näin tavan. Mut jos sä painat... R tai L ykköstä, niin sit tulee toinen valikko. Et tässä on niinku weapon control, sit blood color, et löytyy tuli green, violet, black, normal, view control, retreat turn, walk run control, auto aiming. Et, ja sit bullet määrä, sä pystyt kaksinkertaistaa sun niinku ton panosten määrä, eli mulla olisi sit 400 handgun bulletsia, mut mä en rupea sellaista, koska mä en oo mikään ovipeelo. Ja sitten kirjahyllyssä ei oo mitään apuliasta. Ai luikse ne kaikki äsken läpi ja sattin nothing helpful. Mut se on hyvä, et niinku, siis näillä, niinku kauhupelihahmoilla, niin niillä on aina vaistot niinku, niillä on joku sellainen niinku syvempi ymmärrys tästä niinku universumista, et ne niinku tietää mikä on hyödyllistä ja mikä ei. Ja toikin on taas noin. Siis sanokaa mulle, jos mä höpötän jotain ihan tyhmää ja turhaa. Ui vitsi, mä... No sentä se on apina mies. Näittekö se mikä hieno vaan ranneliike tolla oli? Ja... Mikä liukumisliike ja... Potku! No niin, titto meni siinä. Harry Mason just... Tai mitä potkui kaikki? Just Falcon Kick! It's super effective! Mä en nähnyt... Harry, nyt sä valehtelet. Mä en nähnyt sua avaamaan edes tota ovea. Joo. No, ehkä mä lopettelen kaikki. Oi. Tän random vieltänyn. Ja siellä on. Katko, niin mä osun jopa noihin. On noin aika tollasia muuten kestäviä, kun... siis... Handgun bullets ei... Siis, kuinka moni niitä oli ammuin tuohon? 6. Ja se on muuten aika peeloo, että sä pystyt niinku täältä reloadaa sun aseen niinku valikosta. Et se on mun mielestä vähän, et... Yleensä mä en tee noin, mut kun mä ihan ajan säästämiseksi. Koska mä kuulemma oon rikkonut saatanasti copyright-lakia jo niin... Tai copyrightia. Niin... Hei, onks toi? Hei, se on yksi noista. Niin, koska mä oon... Copyrightia rikkonut niin perhanan paljon ja mä oon paha ihminen, niin mä en saa ku vartin mittaisia videoita laittaa tubeen. Ja sit me saatiin kuningatar. Se näytti mansikalta. Ja täällä on jotain. Ah, tallennuspaikka! Okei, okei. Mistä on tähän? Directors. I am the director. I am the director. I'm the director. Y sí, señor. Director. Muchos grandes. Mene, veturi, spawna! Spawn killaaja! Oikeesti. Ois... Tuu spawn pointille. Sitten niinku, et haa, mä yllätän toi peela. Ja sit tos on näköjään. Ah, täällä on taas. Ai niin, onks tätä? Juoma-automaatti. Joo. Health drink. Siis... Täältä löytyy näitä. Tää on tämän varmaan joku... Tää on niinku secretti, kun näitä löytyy 3 muistaakseni. Joo. Niin... Mut... Mä en ite oikeesti jois mitään, joka olisi ollut tollasessa paikassa. En tiedä teistä, mut mä en jois. Okei, me päästiin tuonne hissille, elikkä...
Me ollaan... Joo. Mennäänpä tästä. Oi vitsi, voi vitsi, nu. Ei! Hui. Tääkö pelottamaan peli? Pitäis mun vielä potkasta sitä? En mä tiedä, en mä olla. Mä saa kumpi. Mitä jos se nousee siitä? No jos se nousee siitä, niin sitten ei voi mitään. Mun kun ottaa haulikko esille ampuu. Kumpas mä nyt menen? No ei mulla ole mitään, koska tossa ei se oo ovea. Mä vaan kuvittelin. Se on lukittu. Something's coming from beyond the door. Elikkä... Joo. Elikkä meidän pitää sitten... mennä tästä. No. Joo. Näin. Jos tää on lukittu, niin... Okei. Okay. Elikkä me ei päästä vielä. Elikkä meidän päämäärän... koska me olemme hyviä päättelijöitä Professor Layton pelejä pelanneina, niin koska toi ovi on lukittuna, niin meidän pitäisi päästä sinne jonnekin vaiheessa, eli jossakin vaiheessa, eli meidän pitäisi päästä examination roomiin, mutta koska emme pääse sinne vielä, niin emme voi mennä sinne. Hemmetti, toi login lause. Ei tätä itseasiassa niin pahaa pelata Easy Capilla, kun muista. Muistaisin, että se olisi ollut paljon ikävämpää. Mutta se on varmaan, kun täällä huoneessa on ollut niin paljon kuumempi, kuin ollut ihan pieni kissanpentu silloin, kun mä aloitin tämän läpipelun tekemisen. Ja kestää ladata. Ja kestää ladata. Ja varmasti on noitsuja, mutta eivät ole seksikäitä, tai en mä tiedä, koska ai, älkää, aja! Aaaa! Älkää! En tarvitse hierontaa! Oi, okei, okay, yhdessä tuolla koulun meillä oli pulaa näistä, nyt meillä on niinku muille jakaa. Ja miksi mä käytin tuolla, se on edes tarvinnut? Koska minä olen hullu. Sitä se lukio teettää, lapset, älkää menkö. Menkää amikseen, oikeesti, menkää amikseen. Lukio vietäjät kaiken ajan ja te ette saa siitä yhtään mitään muut kuin korkeakoulukelpoisuuden. Te ette tee loppujen lopuksi yhtään mitään. Ja potku perseelle! Ja me ei vieläkään päästä tonne. Eikä me... Ei kun päästäks me tänne? Hei! Jee! Yeah. Tää huone, jos me ei tehdä yhtään mitään. Oi! Hei! Oliks toi? Mitä mä menin äsken sanoin, jos me ei tehdä yhtään mitään? Me saadaan pelin paras ase. Epic Hammer. Siis... Ei hitsi. Siis ei hitsi. Jumalauta. Siis... Hard to use. Paskat, Harry Mays. Mun mielestä sä heiluttelit tätä niinku ihan... Niinku... Muka vaikea käyttää, kattokaa nyt. Äijä heiluttaa tätä kuin mitäkin niinku hammastikkua. No tappaa tällaisen hoitsun niinku yheliskol. Vaikea käyttää, kuule ei ole. Nyt huijaat minua, Harry Mason. Joo, ja jos mä muistan oikein, niin tuolla on puzzle edessä. Tuolla... Anteeksi. Tuolla ruumishuoneella. Mitä siellä on? Sen näemme ensi jaksossa. Siihen asti. Näkemiin.